Hei kaikki! Mä en ikinä näe Suomen kulttuuria samalla tavalla kuultuani Mysli-Ytistä. Säkään et. Mysli-Yt on ihan uniikki sekoitus suomalaisuutta ja islamilaista viisautta. Se on kuin yhden luukun palvelu kaikkeen suomalaiseen islamilaiseen kulttuuriin ja hauskoihin kysymys-vastaussessioihin suomea puhuvan imaamin kanssa. Ja tietty unohtamatta Ramadanin syvempää tarkastelua Suomessa, ruokaa, hauskanpitoa ja paastoa, kaikki pohjoismaisella twistillä. Mutta miksi Mysli-Yt on paras? Se on aitoutta ja yhteisöllisyyttä. Sieltä löytyy aitoja tarinoita, laadukkaita videoita ja paikka sekä suomalaisille muslimeille että muillekin kiinnostuneille. Haluatko nähdä Suomen kulttuurin uudesta näkökulmasta? Tai ehkä oppia suomen kieltä samalla kun opit islamista? Mysli-Yt hoitaa homman. Eli seuraavan kerran kun surffailet YouTubessa, älä missaa Suomen parhaiten säilytettyä salaisuutta. Tilaa Mysli-Yt ja anna seikkailun alkaa.